suosikkiohjelmani Napakymppi palasi eilen ruudulle, niin pakko näyttää. Kaveri vetää hitto Titanicia siellä ihan pokkana. Siirrytään seuraavaan operaatioon. Noin aika lailla ready. Kävin nää käsin läpi. Sitten vielä muutamaan paikkaan kittiä, niin kuin näkyy. Kauheet kraaterit. Tonne vähän lisää kittiä. Muuta alkaisikin olemaan. Elikkä nyt näyttää siltä, että Emma-finaaleihin mennään, niin siellä auto olisi nähtävillä ja ehkä kuultavilla. Mutta porttijakso. Missäs mulla on ensimmäinen valmis pala? Siellä. Eli tehdään 3 testiporttia. Oliko se näin, että 25, 30 ja 35 pitkät. Porttipinta-ala tulee olemaan semmoinen 5000-5200. Sillä lähdetään uudella kokeilemaan. Ja tässä on kiitokset Hyvinkään kone- ja rautavälitys. Niin 3 sentin kilmi. Tässä on nämä vanhat portinpalat. Millä nyt soittelin Forssassa, mutta näillähän ei siis ole mitään vaikutusta. Ihan näin vuoksi. Mutta joku kysynyt, että millä pyöristelet näitä portteja, niin tällaisella. Ja enimmäkseen tällaisella. Rouhintalaikka. Pieneen rälläkkään. Lähtee aika hätäisesti ja sen jälkeenhän voi jatkaa lamellilla. On muuten aika kuolema oma lamelli. Niin on kyllä toikin. Lamellilla ja sen jälkeen siirretään tuohon epäkeskovaiheeseen. Aiheeseen. Portti on tuolla hollilla. Sitä pitää pikkasen vielä pienentää. Ajoin autoakin herran jumala metrin taaksepäin. Pääsee asentaa porttia vähän paremmin. Portti on niin kuin näette siinä erittäin hyvin holleella. Semmonen. Joku kysyy varmasti pinta-alaa kommenteissa, niin se on 4661. Mutta tein tommosen pienen lörslärää lisää. Tämmöset palikat. Ne menee tonne Menisikö ne tässä ihan tälleen näyttämään? Meneehän ne. Ne menee tänne. Näin. Jolloin siitä saadaan muistaakseni, oliko 4490. Niin, ihan mielenkiintoista silläkin kokeilen, koska silloin tähän saadaan suurempi R ja tänne saadaan suurempi R, joka on siis aivan olematon. Ja kun itse tykän tehdä niin kuin ulkonäöllisestikin siistejä portteja, ettei silleen vaan, että tässä on tämmönen rimpula R, mikä ei ole mitään. No en tiiä saatana. Mulla on tohon tulossa semmonen aivan uskomaton vaihdekepinnuppi ratkaisu. Mut siitä voisin tehdä vittu sitä mitä omaa jaksoa tekee. Näytetään se nyt. Elikkä Lönkänmäen kaiutin suuntaukset suositteli tämmöstä palanutta CT4 luotidiskanttia vaihdekepin nupiksi. Ja nyt sitten modasin vähän tätä mottia
suurensin nuo reijät. Elikkä tosta tulloo sitten pultit pitkälle tonne. Ja sinne pitäisi hitsuuttaa samanlainen laippa, minkä tein tuolle ratille, joka on nyt muuten liimattu, niin kuin näkyy. Niin samanlainen laippa, sit lyhentää tätä mihin mä sen haluu, todennäköisesti jostain tosta. Tosta mahtuu käsikin sit paremmin. Säätää volyymea nyt, kun tuossa on tämmönen ratin perkele. Niin. Hitsataan tohon laippa, missä on kahdet M4 kierteet. Ja silloin tää voidaan puuttaa siihen. Vaihdekepin pussi voi laittaa kuvan tähän, niin se lähti eilen Artiom Totsnoin Unik-pajalle uudelleen verhoiluun. Elikkä väri vaihtuu. Siitä tulee itse asiassa samanlainen kuin Artiomin firma on verhoillut tämän meikäläisen vaihdekevin pussin ja kattoverhoilun. Tämän aivan uskomattoman nahkaverhoilun. Siis siitä tulee samanlainen kuin tästä. Elikkä hyvin on kiinni. Eli siitä tulee tällainen. Itse asiassa sitä korkeuttahan pystyy mallailla jo tässä. Siitä tulee samanlainen. Saman pituinen. Se tulee tosta noin. Tolleen. Sehän voi vaan jostain tosta panna poikki. Sitten vaan luotidiskantti siihen törröttämään. Kyllä tulee komea. Tuolla on sitten tää itse terävä nänni. Se voitais oikeastaan tähän jaksoon sitten kiteyttää. No niin, nyt kun tehdään tätä aivan uskomatonta vaihdekepin nupin asennusta, niin olin hieman epäileväinen tämmöisille. Miksikä näitä nyt voisi sanoa? Tilasin tämmöisen Poranterä-sarjan eBaystä, mikä sisälti M3-sesta M10 tämmöisiä kaksi yhdessä systeemiä, eli siinä on ensinnäkin Norvin Poranterän kärki ja sitten siellä on kierre samassa. Niin ensimmäinen testisuhautus tähän M4 pulteelle. Istuu vielä varmaan. No itse asiassa ihan kuin olisi tehtaalla tehnyt sen. Mutta siis tuolla suhautin läpitte ja sitten toi toinen pää teki kierteen. Tai toi väliosa. Ei hullumpia. Elikkä semmonen on laippa ja fiksu kaveri olisi piirtänyt vielä keskipisteen tonne, niin katsotaan sitten keskipisteen halkasijahan määräytyy sitten sen mukaan, että mihin kohtaan mä halusin tähän asentaa. Tosta varmaan rälläkällä ajan poikki tosta kohtaa, niin sen mukaan, että se uppoaa siihen ja sitten vaan kemppiliimalla alapuolelta kiinni. Eipä sen kummasempi. Eli siinä on nyt tämmönen osan kierre. Ja sitähän voi vielä kokeilla, jos ei joku usko. Niin. Joo. Menee muuten aika iloisesti. Kyllä. No niin, eli tässä olisi tää uskomaton vaihdekepin nuppi. Laippa. Se on pultattu sinne mustilla M4 pulteella. Seuraava homma olisi lyhentää tuota haluttuun mittaan, mistä onkin jo näyttänyt varmaan jossain tuolla. Niin. Sitten pitäisi hitsuuttaa se sinne. Ja sitten unohtui näyttää tähän väliin, niin tein nyt tälle uskomattomalle siirrettävälle laturialukselle tämmöisen tuplakaapeloinen. Eli tällä lähdetään nyt sitten pahtamaan seuraavat kekkeet. Täällä on tupla 70 vedot plussaa ja miinusta kuparilatoille. Ne on siellä vedonpoistot paikoillaan ja kansi ei pysy kiinni, mutta ruuviavulla pysyy. Hyvä on. Harmi, ettei 70 holkit mahtunut tonne. Muuten ihan hyvä blokki niin kuin hintaiseksi. 34,90 lähtöhinta. Ei silleen mun mielestä kohdattu. Nyt pysyy kansikin kiinni. Perkele, se vähän irvistääkin.
No. Pääsee, että suojaa jotain. Joo. Mut tota, nyt jatkamme siitä, mistä äsken kerroin. Se on siinä. Aivan uskomaton. Eli nyt on laippa hitsattu sinne. Sitten tästä voi laittaa kuvan, niin vaihdekepin pussi on verhoiltu. Artiom Totsnoin Unikpajalla. Eli se haetaan huomenna, niin saadaan varmaan porttijakso muutenkin. Tai tämä ensimmäinen jakso päätökseen, niin näette miltä se näyttää. Koittaa saada tuo auto tuonne pihalle ja voisi jotain testityräytyksiä ehkä harrastaa. Mutta tota, niin kuin näette, niin se ei ihan vielä mahu sinne. Eli se on noin paljon törröllään. Että sinne ei mitään järkeä, kun ei tässä mahu istua. Niin tota, koittaa vähän lyhentää vielä tuolta päältä ja alta, niin se menee sinne. Mutta pääasia, että ratti ja vaihdekepin nuppi on niinku ready siinä. Niin. Sitten tässä kun oli nämä Lörsleren jatkot, niin ajattelin, että pitäisikö tonne tehdä vielä niinku tänne alaskin palikat. Ihan testimielessä ja toivottavasti se toimisi, niin saisi niinku ulkonäöllisesti makemaan R tuohon. Tää on nyt aika tylsä omasta mielestäni. Tässähän on niinku ihan ok R, mutta niinku, jos vertaa tätä, niin saisihan siihen samanlaisen. Olisi sen makea. Jos mietit, että miten sitä turhaa tätä kaventaa täältä tangon vuoksi, koska sit kun ton koko paskan lyö tonne pitkälle, niin eihän näitä näy näitä ruuvireikiä tai mitään. Voihan tankoa niinku siirtää tonne päin. Eihän siinä mitään. Sit vaan siirtää. Mä tarran päälle. Voi voi. Tuossa ehkä muutenkin siistimpi, että toi tanko olisi jossain niinku tossa. Niin. Mut ei mitään. Lähdetään vähän lyhentää ylhäältä alhaalta ja sit todennäköisesti saadaan tää niinku paikoilleensa. Sitten voidaan vähän katsoa näitä kiinnityspisteitä, monella kun se tulee. Tosiaan ylhäältä ja alhaalta sitä ei saa mistään kiinni. Ellei sitten pokkana lyö täältä vaan pitkillä puuruuvelo. Se ei ehkä ole vaihtoehto. Sinne sujahti, kun sanonko mihin. Se on hänessä nyt sitten paikoilla. Elikkä 4661 rotti. Sitten täällä on nää Lörsleren palikat. Ja sitten tohon teen vielä yhden palikan. Niin voisitte testailla niille. Ja tuolla on nyt ne, olis ne 12 vai 9 milliset palikat. Ja nyt tää on niinku aika hyvin pysyy niinku ihan kitkan voimalla. Ja tota, seuraavahan on sitten ne kiinnityspaikat. Teen varmaan kolmella ruuvilla per puoli, niin pysyy sitten testien ajan. Ja tota noin, niin katsotaan jos saisin videolle sen, kun testaillaan tota noin, niin eri variaatioilla ja sitten vielä ne pikku lisäpalikat, että tää niinku tää nyt 25 portti, niin olisi kiva koittaa 30 pitkällä ja sitten jos oikein pilliintyy, niin 35 pitkällä. Sitten tässä on se vaara, että kasvaa tuonne refleksin puolelle. Eli sitten tuota, refleksipuolelta litrat vähenee. Mutta sitten ei kans hirveästi halus tuoda tänne päin, kun no tässä pystyy nyt justiinsa istuskelemaan, mutta sitten jos se on jossain täällä päin, niin eipä sille ole paljon perseelle jää tilaa tuohon noin. Eli tuo on aika maksimi, mitä voi olla. Sitten se joutuu ikävä kyllä tuonne kotelon puolelle sitten kasvattamaan. Mutta tämä voisi olla tämä jakso tässä. Ja kerrankin tässä toimii GoProsta tämä valosysteemi. Elikkä siinähän on. Tosiaan siellä on tämä laippa. Laipan hitsasin tuonne tähän nupikkaan. Ja tää on sitten vaan pultattu tuohon noin. Ratti on tosiaan nyt, nämä on kaikki liimattu.
siellä kiinni ja siellä näkyy pultit. Herrankin näkyy. Pippina on siis edelleen irrotettavissa. Jos joku en sinne ekstremeen kärkeen saada uutta pleksiä, niin laitetaan noin kumiprikat, pidemmät pultit, kirrataan nää kunnolla. Sitten silikoonit tänne sivuille ja sitten lyödään se tuulilla sitoon päälle. Sitten mulla oli jossain tarrat tuohon valmiina, tulee turtles valko, niin löperä sinne. Kerkeen edes saamaan sen tuulilasin siihen, niin näyttää sitten NS-normaalilta autolta. Mutta tämäpä nyt oli tää jakso tässä, niin seuraava on sitten se portin testailujakso ja sitten sen jälkeen on tulossa uskomaton portin hipostelujakso, missä sitten taas esitellään muun muassa näitä. Muun muassa näitä uskomattomia tuotteita. Automaalit.net saa tällaista kittiä. Suosittelen. Sitäkin muun muassa ja sitten... No, se selvinnee sitten, mutta jotain aivan uutta näissä niin kuin edeltäviin jaksoihin nähden. Elikkä tätä ruiskumaalausta, mitä en ole koskaan harrastanut siis. Mutta katsotaan mitä siitä tulee. Perehdytään siihen sitten lisää. Mutta päätän tämän jakson tähän. Katsellaan seuraavassa episodissa.